Mä itse ajattelen, että koulun tehtävä on auttaa jokaista meitä tulemaan lähemmäksi omaa itseämme. Jotenkin mä ajattelen ja luotan siihen, että jokaisessa ihmisessä ikään kuin ne kaikki elementit ja palaset tavallaan lopulta on. Mutta sitten kun saa elää yhteiskunnassa, missä kaikilla on yhdenvertaiset mahdollisuudet ja pääsy sen tiedon äärelle ja mahdollisuus kohdata siinä yhteisössä erilaisia esikuvia ja tarinoita, joiden kautta sitten ikään kuin nostaa pintaan ne jutut, mitkä mä koen, että on mulle tärkeitä tai vahvoja. Musta on kauhean olennaista, että me ei luoda koulutuksessa sellaista mielikuvaa, että on ikään kuin yksi reitti hyvään elämään tai onnistuneeseen elämään, vaan me luotettaisiin siihen, että jokaisen valinnat voi lopulta olla onnistuneita, kun ne on omia valintoja.